Eli Shop 2 on merkinnyt meille tosi paljon ja ollaan saatu sieltä uutta nostetta koko myymälään ja kaupallisen puoleen. Tosi hyvä satsaus ollut. No eli työntekijät ovat olleet tosi innostuneita, kun saadaan vähän uutta. Että ainahan se niin on, että kun vähän uudistuu, niin myöskin mieli paranee henkilökunnalla. Ja se on merkinnyt meille tosi paljon. Iloisesti tullaan töihin nykyään. Eli asiakkaat ovat kyllä tykänneet tosi paljon, kun on tilaa ja on mahdollisuutta katsella tuotteita ja ne on näyttävästi esillä, niin moni ostaa ehkä semmoisetkin tuotteet, mitä ei olisi ajatellut ostaa, jos ne ei olisi näin nätisti esillä. Se on vaikea sanoa tällä hetkellä, että mitä liikevaihtoon tulee. Me ollaan ollut tässä nyt tilossa reilun kuukauden vasta, mutta sen me huomataan, että ne, jotka tulee sisään, tykkää ja niillä on aika helppo tehdä se ostopäätös, kun on tavarat nätisti esillä. Odotuksethan oli tietysti aika korkealla, kun tämä on myöskin rahallisesti aika iso satsaus ja kyllä se on kaikin puolin täyttyneet ne odotukset, että ei mitään valittavaa. No mitä siihen yhteistyöhön tulee, niin se on mennyt tosi hienosti, että alun perin kun me aloitettiin, niin ollaan saatu apua Husqvarnalta ja se on ollut hyvää ja konsultteja on käynyt ja mennyt ja ne ovat auttaneet meitä tosi paljon niissä asioissa, mihin me ollaan tarvittukin sitä apua, että ei ole valittamista siltä puolelta. No se on hyvä muistaa, että sillä hetkellä kun tuotteet on ekan kerran laitettu hyllylle niin tämä prosessi ei ole mitenkään vielä valmis, että töitä saadaan tehdä vielä työrutiineiden kanssa ja se vaatii jonkin verran kärsivällisyyttä, mutta kyllä se siitä sitten paranee.